poika sanoo. Newtoni meni puhki jo. No, tänne tulee, kato, 5 tonnia veri, tänne tulee voimaa ihan vitusti lisää. 715 heppaa. Niin, kato, 5 tonnissa. Se tuntuu, että tää lähti elämään vasta Niin lähti joo. Niin jossain 3 tonnin jälkeen. Niin, niin sitten päästiin tänne momentille, että se on se nokka, tulee aika ylös, se vie sitä. Kato 0,0 ja 0,3 alipaine. Se olisi tulisi aina puhallaan. Vähän oikkava. Eli isompaa suutinta. Se on vähän. Onko se silleen herkän oloinen kuitenkin? Joo, se lähti menee. Tässä on sen verran nokkaa, että se on niinku enemmän kuin se. Toinen tavoite on saavutettu. Ja aika herkän oloinen se on. Joo, siis ei, kyllä sen toi nonankaan. Se on ikävä kyllä niinku, meidän on pakko laittaa etupäähänkin bensaan. Okei joo, me voidaan laittaa taakse, mutta sitten joutuu tekemään porajutun. Joo. No, mut jos niin, tökkää hei 99 eteen ja panee sitten poraten pikkasen taas. Panna vielä 99 Aha, eteen. okei. Sä kuluttaa 1 000 000 litraa, kun sä ajat. No ei 96 tai 99 se on. On